Naisleijonien hyökkääjä Sanni Hakala, onnea avausvoitosta. Kiitos paljon. Naisleijoneilla oli huikea startti ensimmäiseen erään. Kerropa vähän, mistä tuo energia löytyy? No, ennen peliä huomasi, että porukka oli fokusoitunut ihan täysin peliin ja kaikki oli mukana siinä, että lähtökohta peli oli tosi hyvä ja sitten huomasi kentällä, että vauhtia riitti ja oli tosi kiva saada siihen onnistumisia, että 3 maalia eka erää ja varsinkin kun nyt on ollut hyökkäyspeli vähän hankalampaa, niin tosi kiva saada sitten vähän onnistumisia heti alkuun. Suomelle nuo toiset erät ovat olleet vähän hankalia myöskin. Tänään sama juttu. Mitä siihen löydetään lääkkeeksi? No, mun mielestä siinä pitää vaan niin kuin jatkaa sitä omaa tekemistä. Ja meidän olisi tietysti Venäjä varmasti puhuu kopissa, että niiden pitää myös olla paljon parempia ja pysyä meidän vauhissa mukana. Et sieltä tuli parannusta myös. Mutta sitten just, että kyllä meidän pitää niinku ehjät 60 minuuttia pelata ja siinä ehkä sitten Venäjä otti semmoisen tsempin päälle ja meillä sitten saattoi vähän lähteä kaasulta jalkaa, että kyllä niinku huomiseen peliin niin nyt ne toiset erät ja koko 60 minuuttia niin jalkojen pitää liikkua. Tosiaan, Sveitsi on vastassa huomenna ja pelataan myöskin kello 12. Tänään ainakin tapahtui jotain hyvää tuossa alkuverryttelyssä, kun oltiin noin valmiina. Milläs tavalla sitten huomenna liikenteeseen? No tietysti sama valmistautuminen, että itsellä oli kanssa tosi hyvät alkujäät ja sitten tultiin vähän aikaisemmin hallille, niin saa raitista ilmaa ulkona, että vähän ollut sisätiloissa koko ajan, että mä luulen, että sekin virkisti vähän, että oli tosi hyvä sää ulkona ja porukka sai vähän happea ja raikasta ilmaa, niin kyllä mun mielestä huomiseen vaan sama valmistautuminen. Loistavaa. Kiitos Sanni ja tsemppiä huomiseen massiin. Kiitos.